Yes, yes. Check it out. Mä oon joutunut kokemaan vaikka mitä. Nähnyt paljon painajaisia ulkopuolellakin. Mua on lähdetty vitumoisia vitu askui. Mitä minä vetiin, ei mahtunut mun päähän ees. Rikosilmoituksia tullu nyt saat ihan satamalla. Suora heitä taivaastaan. Mä en lähtis sinne ees ollenkaan mukaan. En ollenkaan mukaan. Kyttä asema juttu ei tullu vastaan. Mä joutun kokemaan kovia. Mut luokitellaan katujengin väiseks. Mut en oo oikeesti missään niis vitu jengeis mukana. Joku tekemys niistä pahoin pitävi ilmoituksii. Tässä on niille vastaus, ei kuka haluu saada turpaansa. Nyt vielä seuraas erässä. Ota maat sii, meitsin kaa. Niin tiedät, et sä nyt sitä katumaa. Ota meits, ota maat sii, meitsin kaa. Mä tiedän, että tuut sitä vielä katumaan. Mä dallaan omalla tuo vaan. Suoraan omaa himaa, niin suoraan sinne vaan. Mä oon studiossa 187 FM Records. 187 FM Records. Mä oon perusti tän studion. Tämä pyöri kun mitä mistä mä ei ollenkaan. Ei oo huomista, ei tätä päivää. Niin mä sanoin edellisissä biisissä jo viime vuonna. Näin se menee ja tuo aina menevää. Nyt on tuossa uusi vuosi ja näin se on. Metsit täyttää 18. Ei ota tästä oppii, tää on hiphoppi. Näin täällä eletään, kaudun kovat lait. Me ammutaan toisiamme päähän, click, clack, boom. Ja pyytäkään, ei pysty siitä enää selvittää. Tappanut kenet, kun kukaan hakannut kenet. Me hakata tää vitu skene, just nää vitu genespedet. Jotta täällä tulee olemaan vittu, ne tulee olemaan jäässä. Siis mitä helvetti, mä en tuu niitä ikinä säästää. Tässä on murha niille, jotka tuli opettamaan meille jotain vittu paskoja asioita. Ota meits, ota matsi meitsinkaan, ota matsi meitsinkaan. Tiedät, että sä tuut sitä kylläkin katumaan. Tiedät kyllä, että tuut sitä vielä katumaan. Tuu katumaan, tuut kylläkin katumaan. Mä dallaan oma latuaan. Dallaan oma latuaan.